No niin, oikein hyvää iltapäivää vaan. Ja heitetään tähän nyt terveiset, kun Houkan Timo, sitten Karille ja Joonalle terveisiä laitetaan kanssia. Sitä, että nytkö ne, nyt mä sitten, tai nyt odotetaan, että niin hyvää sateista, sateista keskiviikkoa vaan, ja nytkö ne ukkoset sitten tulee, niitä mä oon odottanut tässä, että ukkostas oikein kunnolla ja tällaista. Mun pitäis tää ottaa pois täältä, tää on vähän, ei on pikkusen kastunut, käännetään se tänne alle. Vitsi, tää on hankalaa yhdellä kädellä, kun ei tää ei käänny millään. Käännös nyt, perkele. Ei yhdellä kädellä tää ei mene miksikään. Mene nyt pörköönä. Ottakaa nyt perkele tässä. Ei yhdellä kädellä saa mitään tehtyä. Ei vaan toimi. Ei vaan toimi. Noniin. Heti kun käyttää kahta kättä, niin hommahan toimii heti. Yhdellä kädellä ei toimi ollenkaan, mutta kyllä. Wow. Niin. Joo, tää ilta on, tää keskiviikko on mennyt ihan niinku 5/5. Tässä ja tällaista, ja mietin tossa, että jos olisi jonkun ehkä pienen kävyttelyn tossa tehnyt, mutta ei näköjään sitten tehdä tonne sateiseen ilmaan tehdä mitään kävyttelyä, vaikka ei mistään sokerista ollakaan, mutta silti ettei sitten saada mitään köhää ja muhaa ja tällaista aikaiseksi, että se on ihan perseestä, jos yhtäkkiä lähdet sateessa kävelee ja sitten hetken päästä ootkin kauheassa köhässä ja flunssassa ja tällaista. Semmoista sitä voi tulla, mutta jokut taas napisee siellä kommentissa, että ei sitä mitään tule sinne vaan sateeseen, mutta se on sen häpeä sitten, jos napisee, mutta hei, tässä sen kummempaa, mä oottelen tässä, että nyt oikein kunnolla ukkostais, kun ei ole oikein ukkostanut kunnolla, että reiskis nyt sitä salamoita, kun sataa pelkästään, vaan sataa ja sataa, mutta ei yhtään jyrise, että jyrisis nyt niin perkeleesti oikein reiskis salamoita, että olisi hieno nähdä taas, mitä se silloin yksi kerta oli, kun sato niin pirusti, ja silti taivas löi koko ajan sillai. Sen huomas, kun sen oikein huomas, kun taivas löi niin kuin sitä salamia sillä, että se jätki sitä. Mutta ei, täällä vaan tuulee niin saatanasti, että lähtee ja sataa, mutta ei oikein mitään muuta sitten. Ei sitten niinku ei oikeastaan muuta sitten tässä. Mitäs siellä päin? Sataako siellä, missä sinä tämän videon katselet? Sataako siellä? Täällä ainakin sataa, eli se olisi sitten sateista keskiviikkoa tossa, ja tossa tuli sitten jo, tossa jo, mitähän se oli, olikohan se 12 jälkeen, no 12 jälkeen jo ruuat syötyä ja noi tortillat oli hyviä, oli kyllä maukkaita tortilloja, mitä tossa eilen tehtiin jo, tuli niitä nyt napattuu naamariin tosta ja tämän päivän ruokailut on syöty ja katsotaan mitä huomenna sitten syödään. Vaikka kello on jo kohta 3, mutta silti mä oon jo 12 jälkeen jo tämän päivän ruokailun syönyt jo. Tällaista. Ei tässä sen ihmeempää, nautitaan tässä sateessa parvekkeella ja katsotaan mihin tää sade tästä kehittyy ja tällaista. Ei tässä sen kummallista, että katsotaan taasko sataa nää märäksi täällä vai kuinka paljon se tulee se tänne asti. Ihan tänne asti se sade sitten. Ei tässä sen
sen kummempaa tässä. Ja toivotaan, että miten tässä käy tästä. Ja vielä ei ole sähköpostiin mitään vastausta tullut siitä varastolan koulutuksestakaan. Tossa, ja tossa lukasin aika hirveen, tai lukasin sähköton Iltalehden vai Iltasanoman jommankumman sivuston, missä oli hyvä juttu, jonka mä Facebookiin laitoin, että 700 työhakemusta eikä yhtään työpaikkaa. Näin, sellainen se oli. Että näin voi joskus käydä. Ei mulla sen kummempaa, niin sateista keskiviikkoa kaikille ja koittakaa jaksaa näihin kuviin, näihin tunnelmiin.